Ei auttanut yhtään. Niin, tässä sitä ollaan. Siinä olisi meillä kuule vesipyssyä ja siellä olisi liekiheitintä. Onko nälkä? Tuli hikiä pelkästään hajuusta. Mulla ainakin on vähän nälkä. Mullakin on. Mutta pelottaa syy. Pelottaa syy. Syyä ensin vesipyssy. Syö vesipyssy. Täytyy sanoa, että tämä on täydellinen. Aivan järkyttävää hyvä. Tämä muuten näyttää aika myrkylliseltä. Laittako kyllä itselle ollenkaan sitä riipperiä? Kato mun. No kato nyt. Onhan tuota. Pitää ottaa semmonen puraisu ja... Oli mukava tuntea. Ottaisiko tähän miedompaa haukua? Mä en tiedä, sielläkin on vähän chiliä. Ei auttanut yhtään. Mielesin vielä tuommoisen takiksen koko. Maitoa tulee nenästä. Väitän, että varmaan niinku... mahdollisesti Suomen tulisin kaupallinen burgeri. Varmasti. Jaa, siitä tulee asiakas. Pitäisikö sillekin tarjota? Ei pysty. Mulla jää tuohon. Mulla jää kans tähän. Olataan astia. Kyllä. Ei tämä vittu helpota, kun mä olen. Se on moro.